Hyvää päivää, Sami Kontio. Me ollaan täällä Jämijärvellä ja sinä ajattelit vähän lentää meille nätisti tässä lähipäivinä. Joo, se on tarkoitus, että pitää vähän kääntää konetta ylös alasi ja toisena väärinpäin ja takaperin ja muuta, mutta hauskaa tullaan pitämään. Mikä se on Jämijärvessä, mikä sinut tänne houkutteli? Mä oon aikoinaan lennokkikisat aloittanut täältä joskus, olinko mä 11 vai 12 vanhana. Ja tämä maisema, miljöö, ihmiset, niin kyllähän tänään on aina mahtava tulla. Ja tässä tosiaan lauantaina, sunnuntaina on varsinainen lentonäytös ja torstaina, perjantaina harjoitellaan kovasti. Mitä tässä on luvassa? Toivon mukaan jotain uutta erilaista leijutusta, koska nämä koneet, mitkä tässä takana näkyy, niin niilläkin voi pysyä paikalla. Ja sitten näytetään sen toinen ääripää, kovia ohilentoja, maksimaalista vaakakierren nopeutta ynnä muuta, ja sen minkä siihen väliin pystyy rakentamaan. Tässä on vähän harjoituksissa nähtiin makua siitä, että meno tulee olemaan hyvin mielenpainuva. No se on lentonäytöksen tarkoitus ja toivon todellakin, että ihmiset, kun ne lähtee kotiin lentonäytöksestä, on sitä mieltä, että siellä on nähty jotain uutta ja vauhdikasta ja mielenkiintoista. Jos mennään pikkuisen henkilöhistoriaan, niin okei, sinä täällä aloitit lennokkiharrastuksessa ja miten siitä on päädytty tähän tilanteeseen? No niin kuin pojilla, pojat kasvaa mieheksi, niin ainut mikä muuttuu, niin on lelun koko ja raha, mikä siihen uhrataan. Eli lennokki on muuttunut lentokoneeksi ja taitolento on aina ollut lähellä sydäntä. En oikeastaan ilmailun parissa oikein nähnyt muuta harrastusta koskaan. Niin, nyt ollaan sitten tässä tilanteessa. Ja millaista se on? Mitä sä tunnet, kun sä väännät tuolla taivaalla taitolentoa? Lennät yleensäkin ja erikseen taitolennossa? Mä uskon, että se vapaus. Kukaan ei ole sanelemassa, mitä mä voin tehdä sillä koneella, vaan se on oma mielikuvitus, joka on rajana. Ja sitä koneen performanssia voi lähteä hakemaan ja katsoa äärirajoja, että mihin sen pystyy viemään. Niin varmaan se on sellainen, joka kiehtoo siinä. Ja tämä nimenomainen kone, millä sinä nyt lennät, miten paljon sinä olet tällä lentänyt? No nyt tässä on joku, mitä arvelisin, 20-25 lentoa takana jo. Tunteja kuitenkin, mutta siis performanssiltaan niin mulla on 500 tuntia plus samantyyppisillä koneilla, että tämä vaan käyttäytyy tietyissä kohdissa eri lailla, että siinä määrin se ei ole kuitenkaan vaarallista, mitä mä teen. Eli monopleenilla kun lentää, niin se peruskäyttäytyminen on hyvin pitkälle samanlainen, että se on vain, että sopeutuu siihen kyseiseen yksilöön. No tässä kun tämä pätkä tulee ulos vähän ennen näytöstä, niin mitä sä haluaisit sanoa ihmiselle, jotka vielä ei empii Jämijärven fly-iniin tulemista? No lakatkaa tekemästä sellaisia tyhmiä päätöksiä kuin empiminen. Tulkaa paikalle ja katsokaa hieno ilmailun show. Siinä kuulitte, tänne vaan. Kiitos. Kiitos.